Tervetuloa jälleen Jippii Kisastudion kihelmöivään tunnelmaan. Sakke, heti asiaan. Mitä tulee mieleen seuraavasta asetelmasta? Sveitsi, Valko-Venäjä. Kyllä mulle tulee ainakin ehdottomasti mieleen valkoinen Toblerone-suklaa. Se on samaan aikaan sekä hunajaisen pehmeä että jännittävän rouheista. Kyllä mä ainakin tykkään. Aivan. Mutta sitten varsinaiseen asiaan. Suomi kohtaa tänään Japanin. Mitä on luvassa, Sakke? Joo. Ensin pojat tulee lämmittelemään jäälle, vetoja maalivahille, 2-2 vastaan tilanteita, läpiajotreeniä, haetaan tuntumaa jäähän. Sitten summeri soittaa koppiin vielä vartiksi, vähän nestettä, kiristetään luistimia, käydään pissalla tai kakalla, pyyhitään hyvin. Kapteeni kohottaa vielä spirittiä ja sitten vaan Pokemonien kimppuun. Pokemonien? Oi, anteeksi, vinosilmien. Aivan. Paljon on spekuloitu sillä, riittääkö japanilaispelaajien koko huipputasolle. Mitä mieltä olet, Sakke? Joo, mä olen kyllä sitä mieltä, että koolla ei ole väliä. Tärkeintä on hallita omat vehkeensä, että sitten pystyy leikittelemään niillä miten haluaa. Esileikillä on tietysti tärkeä osa. Minä olen kyllä pärjännyt, ei ole kukaan valittanut. En tiedä. Aivan. Mitä kokemuksia on itselläsi Japanista? No joo, mä ajan Toyotaa. Se on luotettava ja taloudellinen. Huoltokustannukset on alhaiset. Tuulilasiäänestyksessä Toyota-omistajat oli tyytyväisimpiä merkkiinsä. Vähän tylsä, mutta sopii mulle. En tiedä. Nimenomaan. Vielä ennen päivän kysymystä voisin kertoa myös oman kokemukseni Japanin väreistä. Vietimme tyttöystäväni kanssa yötä Kallion kaksiossa parisängyssä, jonka lakana on suuri ja valkea kuin tyhjä lippu. Marjalla alkoivat juuri... Joo, otetaanpa vappuaaton kunniaksi pieni juomalaulu. Päivän kilpailukysymys kuuluu. Lapin lääninhallitus käsitteli yli 300 metsähallituksen bla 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 vuonna 2000. Mikä mitali ripustettiin kuluvana vuonna Raimo Helmisen kaulaan SM-liigan mitalipelien tuloksena?